Joten nyt tulee, ja vähän, niin kyllä te tiedätte. Hennan puhekyky kadoksissa. Tämä on Aidot Oudot, Oudot podcast. Hei rakas kuulija, haluaisitko tukea meidän outoa höpinäämme? Mikäli näin on, tutustu Patreon-sivuumme patreon.com kautta Aidot Oudot. Jakson lopussa kerromme tarkemmin. Tervetuloa tämän kertaisen jakson pariin. Joo, tervetuloa. Ihanaa. Jakso. <coughs> Vihdoin. Vihdoin ja viimein. Joo. Meillä on aiheena selviytymistarinat osa kaksi, koska se toinen, tai se ensimmäinen, on tullut siis, olisiko noin vuosi sitten, niin tässä teille lisää. Neljä. Kyllä. Nyt Neljä lisää. Tätä oli pyydetty. Aloitetaanko me suoraan heti pian äkkiä? Nyt, nyt ne hautte jo. Ne tietää äkkiä. Joo. Kuka on selviytynyt? Tämä on tämmöinen kuin selvisin mutavyörystä. Oho. Oli pitkä viikon loppu toukokuussa 2018. Minä ja kumppanini Gabe sesku, olimme matkalla Weiburin kaupungista Kanadan saska provinssista. Sitten ei mitään. näin paikkoja ja mm -hmm. nimiä. Joo. Joo. <laughs> Noniin. He siis olivat tulossa sieltä. Noniin. Joo. Noniin. Vöiburingista. Jostain. <laughs> Vieraillaksemme ystäviemme luona Nelsonissa, brittiläisessä Kolumbiassa. Olemme molemmat seikkailun halusia, emmekä voineet odottaa päästäksemme vailuksille ja tutkimusretkille. Tämä oli ensimmäinen matkamme yhdessä kuuden kuukauden seurustelun aikana. Noin kello 17.30 torstaina 17. toukokuuta ajoimme noin 11 mailin päässä Crestonista jyrkkää vuoristotietä, joka tunnetaan nimellä Crowsnest Highway. Olin päivittelemässä perheelleni tekstejä ja nautin maisemista. Emme tienneet, että alueella oli äsken ollut tulvia. Kun katsoin ylös puhelimestani, näin muta-aallon ja valtavan puun vyöryvän alas vuorelta aivan keimin auton pienen Hyundai Elantran edessä. Hän yritti jarruttaa, mutta oli liian myöhäistä. Katsahdus keimin suuntaan ja molemmat sanoimme, voi pahus, Mutapyöry heitti auton lähes 300 metriä alas kivisen jyrkänteen. Se laskeutui kyljelleen puiden sekaan. En tiedä kuinka kauan olimme tajuttomana, mutta heräsin Keiben voihkintaan. Hän oli lysähtänyt rattiin ja verta oli kaikkialla. Matkustajan ikkunasta näkyi jyrkkä putous. Joka kerta kun liikuin, sain sietämättömiä rintakipuja, olin murtanut rintalastani ja oikea nilkkani oli murskautunut ja käytännössä kääntynyt taaksepäin. Keibillä oli murtanut olkaluu, nenä ja poskiluut. Osa hänen kallostaan oli murskautunut ja hänen näkönsä oli vaurioitunut. Mutta jotenkin pystyimme kuitenkin molemmat ryömmään ulos siitä auton romusta saamaan apua. Siis ne putosi 300 metriä. Joo. Ja öö, silti kiva. selvisivät hengissä, eli aika hyvä tuuri. Pikkasenko. Mutta Mutavyöry heittää tyypit alas vuoren metsään, ja, ja tota, sitten sit onnistuu vielä siitä selviämään kotiin. Hän sanoi illalla, että oli huh, huuh, olipa reissu. No, olipa oli päivä? Mm. Tästä te muut instagram päivityksen Putosin tänään reunalta. Niin, putosin <tä 300 <tä metriä tänään. Olisi ihan hirveitä. Muutenkin kaikissa mm. reunoissa, kaikissa jyrkänteissä tuolla mm. miettii. Ja sitten siis sä oikeasti syöksyt se tyyli alaston. Niin siis kun katsoo noita niin videoita, miss Jengi kulkee tuommoisen vuoristoteillä. Kyllä. Ja, ja niin sä taina ajattelet, että miten ne uskaltaa mennä tuolla, kun voi mm. niin, kuin niin helposti ajaa alas siitä reunalta. Ja sitten välillä tuommoista tapahtuu. Jengi silti vaan ajelee siellä edelleen. Mä, en mä, <laughs> mä tajua. Niin autollekin voi tapahtua mitä vaan, ohjausta, tai jarrut pettää yhtäkkiä jossain tiukassa alamäessä, niin he Kiva, kiva. Sees... Tai, tai, lähtee pitorenkaista tai tie vähän sortuu, jos ajat liian lähellä reunaa. Ja... Joo, siis mua tulee vaan kylmiä väreä tämmöisestä. Mulla olisi täällä ruotsalainen radiologi Anna Bogenholm. Toukokuun 20. päivänä vuonna 1999 Anna Bogenholm oli hiihtämässä Norjan tuntureilla kahden ystävänsä kanssa. Bogenholm kuitenkin kaatui mäkeä laskiessa ja liukui jään läpi jäiseen virtaan. Hän kiilautui pää alaspäin selälleen railoon paksun jään alle. Hänen ystävät tarttuivat hänen jalkoihinsa ja estivät tätä vajoamasta enempää, mutta eivät saaneet vedettyä häntä pinnalle, vaan hälyttivät apua. Bogenholm onnistui löytämään jään alta ilmataskun, jossa pystyi hengittämään noin 40 minuuttia, kunnes menetti tajuntansa ruumin lämmön laskettua. Kun pelastushelikopteri saapui, Bogenholm oli ollut jään alla sen 80 minuuttia. Ennen kuin no. se saatiin siis nostettua sieltä. 80 ylös. minuuttia jään alla. Yhteensä se oli 80 minuuttia siellä ja niillä kesti se toiset 40 minuuttia siis niin kuin saada se ylös sieltä. Hänellä ei enää tuntunut sydämen sykettä. Hänen ihansa oli valkoinen ja pupillinsa laajentuneet. Helikopterimatka Tromsan yliopistolliseen sairaalaan Narvikiin kesti vielä tunnin, jonka aikana Bogelhommia yritettiin elvyttää. Hänen saapuessaan sairaalaan Hänessä ei kuitenkaan ollut elonmerkkejä. Ruumiin lämpö oli vielä sairaalan tullessa alle 13,8 astetta. Aika, aikaista Joo. vähän. Todellakin. Ensiäpuun osaston johtaja, Tohtori Mats Gilbert kuitenkin päätti, ettei Bolkenholmia julisteta kuolleeksi, vaikka elonmerkkejä ei ollut. Mutta ennen kuin se on lämmennyt, niin mm. siitä tietysti mm. kestää oma aikansa. Mm. Uh, hänet kytkettiin sydän- ja laitteeseen, jolla veri pumpattiin pois ruumista ja lämmitettynä takaisin. Vähitellen hänen oma sydämensä alkoi taas pumpata verta ja elintoiminnot alkoivat palautua. Oho. 12 päivää myöhemmin hän avasi jälleen silmänsä. Aluksi Bogenholm oli halvaantunut kaulasta alaspäin. Mutta on vuosien kuntoutuksen jälkeen toipunut lähes ennalleen. Tosin hän joutui luopumaan kiru, kiru, kirurgiksi opiskelusta sormien heikentyneen toimintansa takia. Joo. Nykyään Bogenholm työskentelee radiologina samassa sairaalassa, jossa häntä hoidettiin. Hmm. No siis uskomatonta, että noin pitkän niin kuolleinen jälkeen tavallaan. Kyllä. Siis, siis, ja tuossa niinku harva selviää. Siis sille, et, mm. niinku, ei, ei, toi on niinku, se, että sä oot ensin 40 minuuttia selviyt, yrittänyt selviytyä siellä niinku, veden itse, sun lähtee tajuus. Mm. Siis, että Sitten sä oot ottaa vielä sen 40 minuuttia, 80 minuuttia veden alla. Niin mm. luulisit, että sä herää, herää, her herra, herra jästä siitä. Niin, niin, mutta se on se kylmä vesi sitten pestänyt menehtymästä. Mutta ihan käsittämätöntä, ja, mutta ei oo ilman nykyaikaista lääketiedettä selvinnyt siitä. Kyllä, se olisi ollut aika tota... et, et ilman tota, veren erikseen lämmittämistä. Joo. Huh. Aika tota, pelottavaa olisi silleen niin kuin ajatella, mm. et... et kun... Ja varsinkin niin kuin ystävänä ehkä olisi semmonen niinku, toi on 80 minuuttia tuolla vedessä, että tota, voitteko niin kuin, voiko niin, joku edes niin. tehdä jotain, kun ei voi tehdä mitään. Niin. Sä voit ja vaan se... odottaa. Niin. Ei voi tehdä mitään. Sitten seuraavaksi se on 12 päivää koomassa, ei tietoa herääkse. Niin. Ja miettii sitä, että mitä siinä kooman aikana on. Että onko se tajunnut asioita silloin vai onko se, se ollut Meitä. ihan täysin pois pelistä. Ja niin kuin mitä, on, mitä on tapahtunut silloin sen 80 minuutin aikana. No, niin. Et onko se käynyt jossain. Herra Näkee Näköjään kaikesta sitä tai monesta sitä voi selvitä. Joo, se on ei. aika niinku ihmeellistä, miten ne oikeasti... 300 metriä vuorelta tai olla 80 minuuttia hengittämättä ja silti löytä hengissä. Joka on tosi outoa, koska mun mm. ei... Siis se on niin, niin. Niinku kun hyvin joku saattaa kompastua kadulla, lyödä päänsä ja kuolla. Tämäpä just, tai Tämä tukea tuohon kotona niin. porkkanaan. Niin, sit... niin just. Mutta sitten Mut sulle sit tapahtuu tuommoinen ihan uskomaton joku iso juttu, niin. ja sitten se niin. miten... silleen, no niin. Mutta siis hyvä juttu, mutta niin mm, mm, kuin, voi saada niin kuin tuommoisen, what? Mm, okay. mm. Mutta erittäin ihanaa, että kuitenkin nämä mitä me luetaan on nimenomaan selviytymistarinoita. Kyllä, kyllä. Että on selvinnyt joka ikinä siitä. No mulla olisi seuraavaksi täällä tämmöinen pitkä vaellus. Ahaa, kovinkin Joo. pitkä. No melko pitkä vaellus, kyllä. Okei. Okay. Se on täällä Ravitch, joka oli puolalainen sotilas. Hänet oli vangittu vuonna 1939 toisen maailmansodan aikana Neuvostoliiton miehittämällä alueella. Hänet oli tuomittu vakoilusta ja lähetetty Siperian pahamaineiseen vankileiriin. Yhdessä muiden vankien kanssa Ravits kuitenkin suunnitteli pakoa vankileiriltä. No yllätys. Meni kaksi vuotta ja vuonna 1941 yhdessä neljän muun vangin kanssa Ravits vihdoin onnistui pakenemaan vankileiriltä. He lähtivät vaaralliselle matkalle kohti Etelä-Siperian ja Mongolian rajaa. Matka oli äärimmäisen raskas ja haastava, sillä he joutuivat kävelemään kauas pohjoiseen halki Siperian kylmien ja karujen maisemien Matkan aikana Ravitsi ja hänen toverinsa joutuivat kokemaan lukuisia vaaroja ja koettelemuksia. He kamppailevat nälkää, janoa, kylmyyttä ja uupumusta vastaan. Heidän täytyy ylittää vuoria, jokia ja erämaata. Heitä uhkasi myös vihollisten ja villieläinten hyökkäykset. Ravitsi ja hänen toverinsa saivat kuitenkin myös apua matkallaan. He saivat paikallisilta asukkailta ja muitakin vangeilta, jotka tapasivat matkallaan. He joutuivat myös luottamaan omiin selviytymistautoihin, kuten kalastukseen, metsästykseen, erätaitoihin, selvitäkseen luonnon ja olosuhteiden asettamista haasteista. Matka kesti kuukausia. ravit sekä hänen toverinsa olivat monesti lähellä kuolemaa, mutta jatkoivat päättäväisesti eteenpäin. Lopulta he onnistuivat saavuttamaan vapauden mongolien raja-alueella. Monta kuukautta siis vaelsivat Siperiassa. Niin ja jos toi. Voi niin kuin kuvitella, että ilman mitään varusteita tyypit vaan pakenee vankilasta ja vaeltaa. Siellä on luotettu siihen, että no jos joku pakenee, niin se ei hengissä selviä. Niin tavallaan, että no selvis. eipä lähdetä etsimään sitä, kun tuskinpa Hirveesti mihin mihinkään. ei, kun nämä päättää pari. Joo, okei. Okay. Kiva. Sillä että halusi, ainakin niin huomasi, että halusi vapaaksi. Kyllä, oli, oli sinikäs kaveri. No toisaalta, jos ajattelee, että 25 vuoden tuomio vankileirillä vai, siis sotavankileirillä vielä kaiken lisäksi, 25 niin. vuoden tuomio sotavankileirillä vai kahden kuukauden vaellus ei niin pahasta, on se sit sinänsä sitten niin kuin, että... ei se kaks kuukautta sitten niinku niin kuin siihen verrattuna niin kahden no, Siihen verrattuna ei, mutta tota... <h bucket> mut hir- hirmuinen suoritus, että ajattelee, että tyypit vaeltaa ja vaikka nyt sitten saivat vähän apua, mutta ilmeisesti niin, no ei ne voi pysähtyä mihinkään, jos ne pelkää, että niitä jahdataan ja... Niin, niin totta. Ne on vaan <h Eğer> <ne on h 'n> jatkanut matkaa ja ne mm. voi jäädä sinne odottaa, että tuleeko niin kauan kuin on Venäjän rajojen sisäpuolella. Ja yllättäen no, Venäjä on kyllä. melko iso tai Neuvostoliitto siihen aikaan. Mutta niin, niin totta. Neuvostoliitto oli vielä isompi kuin mitä Venäjä on nykyään. Niin. siinä on ollut. On siinä ollut kyllä pieni vaeltusreissu. Onpa jännä. No, mut, no ne pääsivät pois on. sieltä. Jos ne vähän pois. Ns. Turha, ns. turhaa, siellä, niin tota... Mm. sitten ne pääsivät vapaaksi. Moni niin, muu ei kyllä uskaltas No ei, siis varmaan aika moni vaan niin ajatteli, että ei ole mahdollisuutta paeta, joten ei vaan voi selvitä tuolla Siberian karuissa oloissa. Niin, että tavallaan sille jäädä tänne. Niin, että ajattelee vaan, että tyytyy kohtaloonsa tavallaan niin, se, niin. on selvää, vaan nyt täällä. Niin. Voi herra, josta on hyvin. Olisi hirveä, että kyllä joutuu tuommoiseen, koska Noin. tavallaan se, että kun miettii, miten vapaana elää sinne itse, niin sitten tekee joutuisi vankilaan, niin jo, ihan hirveä ajatus. Niin mm, ja varsinkin siis just se, että jos joutuu niin normaalisti vankilaan, että on tehnyt jotain, niin siinä on edes just se, että sä oot tehnyt jotain, mutta sotatilanteessa sut vaan vangitaan, koska sä oot ollut eri puolella. Kyllä. Se on, se on pärsäistä. Joo, mikä sun viimeinen juttu? No niin. Äh, Mitä hän tämä sanotaan? Juliane Dil Diller dille dille <laughs> okei okay. vuonna 1917 jouluaattona 17-vuotias tyttö nousi koneeseen ja matkusti äitinsä kanssa perusta Bangwanaan tai mm -hmm. en osaa sanoa sitä. jossa oli siis hänen äitinsä tämmönen äh, mikä se on semmoinen niinku tutkimuskeskus tai semmoinen. Joo. Lentokone tunnettiin jo valmiiksi huonomaiseen ma maineeseen. <laughs> ja kiva lopulta... Jo valmiiksi huonomaiseen lentokoneeseen. Niin. Miksi onko se lentokone vai lentoyhtiö, mutta kuitenkin ah, sama niin. asia periaatteessa niin. on tämä homma. Niin. Tunnettiin jo valmiiksi tosiaan huonomaiseen ja lopulta siihen iski salama. Tadaa! Tadaa! Kiva. <laughs> ja se kone alkoi menettää korkeuttaan. Kone putosi 3000 metristä keskelle viidakkoa. Ihan semmoista oh. pilliä viidakkoa. Ja. ja. tosiaan ainoa eloon jäänyt oli tämä vuotias tyttö, Juliane. Julian, onko Julian? Siis seitsemän. Seitsemäntoista vuotias. Seitsemäntoista, no niin niin. 17 vuotias. Ja. ja. siitä alkoikin selviytymistarina keskellä villiä viidakkoa. Ää, eikä sitä auttanut yhtään se, että hänellä oli Murtunut solisluu, aivottarähdys no. ja syvä haava oikeassa kädessä. No joo, se on kyllä aika ikävä yhdistelmä viidakossa selviämiselle. Kyllä. Hän vietti siellä yksin 11 päivää, jotka hän käytti vain juomaveden etsimiseen. Eikä mikään mukaan mennyt kovin putkeen, sillä haava alkoi pesimään toukkia ja ympäri kehoa no milloin mitäkin ötököitä. No niin, varmasti, koska, koska viidakko, viidakko, on sulla on, niin kyllä. Niin. No jollain ihmeen kaupalla hän onneksi löysi pari paikallista kalastajaa ja hän Okei. pääsi sairaalaan ja sinne sairaalaan. Mut, siis 11 päivää tuolla kaiken sen niinku, tulehtuneen haavan kanssa. Niin ja yleensäkin minu... len... lentokoneen alassyöksystä. Kyllä ja sä oot ainoa elo jäänyt. Niin. Uhuhu. no onneksi se pääsi kuitenkin sairaalaan. Mm. Öö, eikä se... Eikä edes jäänyt tähän viidakkaan, ei kuitenkaan alkanut vältellä, vaan jatkoi äitinsä jalanjälissä ja kouluttautui eläintieteeseen ja ryhtyi okay. lepakkotutkijaksi. tutkijaksi Isänsä kuoleman jälkeen hänestä tuli tuon Manguanan tutkimuskeskuksen keskuksen johtaja. Eli nyt se vaan niin no. on siellä johtajana äitinsä ja leki menee äitinsä jalanjäljissä ja hoitaa tutkimuskeskusta keskellä viidakkoa. Hmm. Mutta luulis, että tommonen juttu aiheuttaa sun joku traumaa, että me ei viinako niin. enää ikinä. Niin toi se just, on... toi, mut on just vaihtoehto, että se kokemus joko, joko saa sut pelkäämään sitä lopun ikästä, tai sitten sä tajuut, että sä selviit mistä vaan. Kyllä, ja se on niinku jotain semmoista niinku tosi ihmeellistä, mitä ajattelet, hmm. että et sä vaan niinku, miten, miten ihminen selviytyy tuommoisesta. Huhhuh kyllä niin kuin, Mutta aika iso juttu kuitenkin, että sä lähdet silleen, että selvä, mutta tavallaan jos ajattelee, niin voi ajatella sen niin, että kun se on ollut siellä. Mm. Jos se onkin miettinyt, mitä mi kaikkea mielenkiintoista siellä on. Tavallaan ajattelu silleen, että joo, ei tässä mitään, mä mutta jos mä selviin tästä elossa, mä alan tutkia tätä, mitään, tämä, tämä. mä alan tekemään tälleen niin asiaan, että jotain jotain. Niin että jos se näkee siellä viidakossa, se näkyy niin paljon siellä. Mm. Niin. niin se alkaakin kiinnostuu siitä ympäristöstä kyllä, enemmän ja kyllä. enemmän. Kyllä, kyllä. Tavallaan plus sitten totta kai, jos äiti on ollut tuommoisessa, niin... Niin, tavallaan se on keskut... kumminkin jo valmiiksi on ollut koko valmiiksi. elämän... Niin. niin. Elämä on pyöritys se viidakko ympärillä, että ei se ehkä osaa sitä ruveta, tai niin kuin, ei rupea pelkää, vaikka siellä tuommoista tapahtuu, koska eihän se on ollut se viidakko vika varsinaisesti, että ei, tota no, salassa. niin, ei ollutkaan, mutta silleen, että tavallaan tuossa <tus> murtuneen <tus> Solin kanssa aivan todennäköisesti. jos se tulehtunut haava olisi voinut niin. aiheuttaa sen, että se oikeasti niin kuin, se vielä pahenee. Niin, mutta toisaalta se, että siihen tuli matoja, niin se ei välttämättä ole huono asia. Koska siis esimerkiksi niin kuin noi kärpäsen toukat, niin ne syö kuollutta kudosta ja niin. Eli jos se on niin kuin lähtenyt se haava tulehtumaan, niin se saattaa olla, että ne jopa pelasti sen. Ottaa muuten. Ne Joten... toukat, että ne söi sitä huonoa kudosta pois. <T> Sehän <customisaat> uh -huh. on siis ihan niinku... Hyvin Sitähän käytetään ihan lääketieteellisenä hoitonäkkiä joskus sitä toukkahoitoa. Niin, jos se antokin niitte olla siellä. Niin, se tähän Vitsi, sä oot yksin 11 päivää ihan jossain, jossain. Mm. Ja niinku sä et tiedä sieltä mitään. Sä et niin kun... tai tavallaan tiedät, voi olla, että se on koulutettu siihen jotenkin. Mutta et... niin, mutta et sä esimerkiksi Mut... et mitenkään et... voi tietää, että mikä on oikea suunta liikkua. Ja... Niin, koska sä meet johonkin tuntemattomaan. Mm. Sä voit sä toki nähdä kohon. auringosta, että mihin, mikä on niinku oikea ilmansuunta, mutta niinku silti saat Sulla ei ole mitään missä sä, mietä mietä. sä oot. Mm. Niin. Ja jollain ihmeen kaupassa sä löydät kalastaja, paikallista kalastajaa sieltä ah, Joka sekin ah, on ihminen. vähän silleen, kalastajia keskellä viidakkoa. Minusta hmm. niin, tuntuu tosi on, no, on rannassa. järvilampi tai puro siellä niin. jokin, missä ne sitten oli. Mut siis jotenkin silleen niin tosi, tosi hämmentävää silleen, aa kappas, täällä tota on ihmisiä. voitte oon viedä sairaalaan. Ehkä niin. muuta, mutta missä olisi lähintiä sairaalaa. Kyllä. Oho. Joo. Mielenkiintoisia selviytystarinoita. Meillä oli vähän tämmöinen lyhyempi jakso nyt tällä kertaa. Joo, Tällä mutta, kertaa lyhyempi jakso, mutta... Ensi kerralla taas sitten pidempi ehkä. Katsotaan, miten, miten käy. Joskus ja... näitäkin, niin kuin ollaan sanottu, näistä tulee joko pitkiä tai sitten näistä tulee lyhyitä. Niin. Siis tai siltä kumpina. väliltä. Niin. Joo. ihanaa, jos jaksoit kuunnella. Ja tässä oli nyt neljä tämmöistä selviytymistarinaa, mitkä on siis iso asia, siis et sä selvit niin. tommosista asioista. Joo, Mä iso hatunnosto kaikille selviytyneille. Ja... Kyllä, että jakso yrittää. Niin, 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 niin ei, luosti. siinä on kova elämänhalu, kun ei halua luovuttaa, kyllä. vaikka mikä tilanne. Joo. Ja nimenomaan se, että tavallaan niin kuin, aina jos tuntuu siltä, että niin, kyllä huomaa, että niin kuin, kyllä se eläminen on elämisen arvosta. Mm, kyllä, kyllä. Aina selviää jotenkin. Ja, jos te haluatte Kolmannen jakson, missä tulisi sitten varmaan, jos tulee enemmän tai ylipäätään kolmatta jaksoa tästä aiheesta, niin pistäkää kommenttia jonnekin, niin otetaan se no. huomioon. Ehdottomasti. Kiitos meidän Patreon-tukijoille, TM sekä... Sanna, <sum> Sanna löytyy Instagramista ja hänellä on siis siellä myös yksi, siellä kaksi e kirjaa runokokoelmaa hmm. Ja voitte käydä Instagramista katsomassa, sillä on aivan mielettömä ja, lisää tulee koko ajan. Kyllä. Joten kiitos heille ja kiitos, että jaksoit kuunnella tämän lyhyenkin jakson, mikä tässä tuli, mutta ensi kerralla enemmän. Kiitos. Ensi kertaan. Moi, moi. Okay. Bye bye. ei ole näin tehdä, mutta kiitos, että jaksat tukea meitä. Kiitos. Mene patreon.com kautta aidot -oudot. Sieltä löydät kolme eri tasoa, joista valita. Jokaisella tasolla on sinulle erilaisia hyötyjä. Kaikki Patreon-tuotot käytetään podcastin kehittämiseen ja sisällön tuottamiseen.